Toki sitä, että millä tavalla tämä ratkaisu tehtiin, niin mä olisin henkilökohtaisesti tässä toiminut hyvin toisella tavalla. Ja siitä mä oon tosi surullinen ja tosi surullinen, että he eivät pystyneet sitä mulle. Anteeksi. Että he eivät pystyneet sitä mulle henkilökohtaisesti kertomaan. Kaiken tämän 9 vuoden hienon musiikkikokemuksen jälkeen. Koska mä olin siihen itsekin valmistautunut siihen, että mä en jatka Nightwishissa enää seuraavan levyn jälkeen. Mä olin valmistautunut siihen ja olin valmistautunut myös siihen, että tulen kertomaan siitä ihmisille julkisesti, mutta ihan toisella tavalla kuin mitä tässä tapauksessa toimittiin. Ja mä annoin bändille ymmärtää sen henkilökohtaisesti, että mä voin nyt niin huonosti, että mä en pysty jatkamaan. Ei se ollut mikään päivän varoitusaika. Jonkun riidan keskuudessa on sanonut ja huutanut jossain lentokoneessa, että mä voisin jättää tämän bändin, ymmärtäkää, päivän varoitusajalla. Joka ikinen meidän bändin jäsenistä olisi ollut mahdollista tehdä sen ihan sama ratkaisu päivän varoitusajalla. Mä annoin heille 2,5 vuotta varoitusaikaa.